mikä vitsi, se on loistavaa. Ostakaa muuten kaverille Jenkeistä Scott Weilan tyyppinen koppalakki sitten päästään. Mutta nyt siihen top 10 listaan kiinni. Siellä Suomen virallisella top 10 tällä viikolla paikkaa numero 10 pitää äsken nähty Crystal Snow itsellänsä. Listalle on tällä viikolla saatu uusi kuningas, koska viime viikon kuninkaat teräsbetonit pistivät paidat päällensä, ilmoittivat aprillipäivänä, että pistävät pillit pussiin syksyllä, kun yksi heistä lähtee Libanonin rauhanturvaksi. Pitääkö paikkansa? No, se nähdään sitten, mutta aprillipäivänä ilmoitus aina vähän hämmentää. Joka tapauksessa teräsbetoni tällä viikolla listan siellä 3. Ja kun jäljellä on 2 uutuutta, joista toinen edustaa populaarimusiikkia ja toinen edustaa kokemusta, on jäljellä Kari Tapio ja Poets of the Fall. Mikä teidän oma veikkauksenne on? Jääkö se siihen? No, Kari Tapio. Kaikki kunnia Kari Tapiolle. Sehän on ihan, jos hän meidät päihittää, niin... Kyllä, sanotaan niin, että sille on kunnia hävitä. No, mutta tällä kertaa niin ei kuitenkaan käynyt, vaan te olette nyt 3. kertaa Suomen virallisen listan albumilistan ykkösenä ensimmäisillä viikoilla. Niin kyllä se vaan joka kerta nostaa karvat pystyyn. Ei sille mitään voi. Joo, aivan uskomaton juttu. Vähän tykyttää nyt tässä, mutta... Tää huomaa, että olette ennenkin ollut tässä tilanteessa, koska tässä olisi mun kuulunut sanoa, että mitkä nyt on fiilikset. Ja sä aloitit sitä heti, että on karvat pystyssä ja sulla tykyttää. Oikein oli pakko katsoa sillä, että mitä tässä nyt niinku käy sillä, koska nyt jännitin ihan sikana, että mitä tää jutun kanssa käy. Mikä on sulla, me tuossa puhuttiinkin ennen haastista, että mitkä on vähän fiiliksi, mutta mitkä täällä oli oikeasti odotukset siitä, että kuinka levyä liikkuu kaupoista? No kyllä me saatiin semmoista osviittaa, että sitä ihan hyvin liikkuu kaupoista. Meidän jakelija kertoi, ei tosin mitään listasijoituksesta mennyt sanomaan eikä muut tällaista näin. Mutta kai sitä jotenkin niinku aina odottaa sillä niinku sama juttu kuin niinku, jos ajatellaan, että olisi niinku oma lapsi tai jotain, niin kyllähän sitä niinku toivoo ja odottaa, että sillä menisi mahdollisimman hyvin. Ja sitten sen pidemmällä ei voi mennä, koska sit niinku, jos ei se mekkää niin hyvin, niin sit se pettymys voi olla aika karvas. Sä puhuit aikaisemmin Olli tästä, että teillä on tämmöinen 5-vuotispääni tai 5 levyn raamit on valmiina. Onko teillä tähän mennessä raamitettu aina silleen, että tällä mennään 2008 ykköseksi? No ei todellakaan, ei todellakaan. Itse sen takia tämä varmaan jännittikin, että koska aina kuitenkin pyritään muuttumaan joka levyllä, niin sitten se, että onko se muutos ollut niin kuin yleisölle mieleen, niin se on aina se jännä paikka. Mutta siis ehdottomasti ensiksi tehdään se muutos ja sitten katsotaan, mitä sen jälkeen käy. Että, ei missään nimessä listasijoitukset ole siellä niin kuin valmiiksi kalenterissa. Ja sitten se musiikkikin on semmoista, että vaikka niinku se idea sille levylle, että mä halusin tehdä niinku tällaisen levyn, niin se musa kuitenkin elää sit niinku oikeasti sille viimeiselle päivälle asti, mitä sitä vielä miksataan. Että niinku tulee vaan idiksi, että niinku tämmöistä kamaa sillä niinku, että no, halo, kuka tota kuuntelee. Ja sitten aina on onneksi käynyt nyt sit sillä tavalla, että niinku enemmän ihmisiä on löytänyt meidät ja se juttu on niinku hyväksytty. Ja siis siitä vaan niinku kiitos, mikä kamera onkaan päällä, niin kaikille, jotka on tämän levyn käynyt ostamassa ja ottanut omaksi, koska toi on niinku kuitenkin se paras kunniaostus siitä, että niinku jengi tukee sitä artistia, joka sitä duuniansa siellä hikihatussa vääntää sydänverellä. Loistavaa. Munkin pitää onnitella teitä. Se on aina hienoa saada onnitella suomalaisia listakuninkaita. Ensi viikolla uutta listaa ja te vähän ennen tätä haastattelua, teillä oli kitarat tuolla piilossa ja vähän Ultimate Flingia soitteli ja sinä siellä pääsit katsomaan sen tässä nyt. Se on moro. Today it's in the air again. Today another incident that just went up. No way, this time I will not take the blame. It's pretty obvious who needs to shut up. Ashtrays filled with the fruits of our transgressions, here and there sarcasm overflows. Do stay, I need the sitcom to career until I get the gist of just how it goes. So what would you have me do? Give me a real
Come on now, make my day, 'cause I'm out of cheeks to turn the other way. Ask yourself just how lucky do you feel? How do you feel? Somehow I've been blindsided by my own kind-hearted notion of just who we are. No doubt we'd have collided anyway with me indicted and you raising alarm. First round, I'll take my bows into my corner, take my bows, regroup and run back again. Bloodhound and of no better pedigree than what you see, so you could not offend. Did I act like a fool 'cause I didn't know what to do when you gave me just a little bit more than I bargained for? A little too much in my hands when my hands are tied. It's the ultimate thing to go frolicking, licking the muck from the soles of the boots of your pride. Every time you lied, give me a reason. Come on now, make my day, 'cause I'm out of cheeks to turn the other way. Ask yourself just how lucky do you feel? Come on, give me a real sign. Come on now, make my day, spoken my pleas now. Someone's got to pay, and ask yourself just how lucky do you feel? Oh yeah, come on, give me a real song, yeah, make my day, 'cause someone's gonna pay. Give me a reason, come on now, make my day, 'cause I'm out of cheeks to turn the other way. And ask yourself just how lucky do you feel? Give me a real sign, might not make my day, spoken my pleas now. Someone's got to pay, and ask yourself just how lucky do you feel? How do you